Jees, 18 minuuttia. On pitänyt viimeisenä kahtena päivänä tuommoisia yhdeksän tunnin seminaareja, niin nyt päästään tiivistämään. Mahtavaa. Aiheena oli opiskelu, ja mietin pitkään, että mikä olisi kantava ajatus, mistä lähtisin liikkeelle. Ja tuosta lähdin liikkeelle. Mikä olisi ihan keskeisin, tärkein asia, mitä mun mielestä meidän tulisi opiskella? Ja täällä tuli paljon asiaa tiedosta, että se ei itsessään ole välttämättä hirveän arvokasta. Mutta tänään tun puhumaan tunteesta. Ja meidän mun mielestä tarvitsisi mennä hirveän kauas. Oma keho. Me oppia ihan valtavasti siitä, että mitä meidän sisällä tapahtuu. Ja mä itse olen kokenut hyvin merkittävästi, että miten se muuttaa meidän omaa elämää ja meidän ulkosta ympäristöä. Eli tänään jaan teille neljä tarinaa. Neljä oivallusta, mitä on nyt viimeisen viiden vuoden aikana oivaltanut huipputerveyden, huippusuorituskyvyn tutkimisesta. Eli mun intohimo on ihan ehdottomasti se, että miten me voitaisiin joka hetki ylläpitää terveydentilaa, energisyyttä, mikä oli mulla ainakin joskus vaan semmoinen, että no ehkä joskus sitten voisi olla noin energinen olo. Kuinka ylläpitää sitä koko ajan? Ja toinen se, mitä mä teen 25 tuntia päivässä, kahdeksan päivää viikossa. Toi on mun intohimo. Mutta lähdetään liikkeelle. Keskeinen ajatus taustalla. Kaikki ymmärtää, että siinä vaiheessa, kun meille tulee universumilta sähköpostia, että meillä on joku terveyshaaste, joku ongelma, niin se imasee kaiken meidän energian ja kaikki muu jää. Tämä on kaikille itsestään selvää. Mutta tänään mun missiona on ennen kaikkea kohdentaa tämä puhe teidän arvoihin. Siihen, että miten me arvotetaan tällä hetkellä eri asioita ja minkä takia koska musta tuntuu kummalliselta, että kaiken sen vaurauden, kaikkien niiden välineiden, sen terveysteknologian, ruokateknologian keskellä, mitä meillä on tällä hetkellä, että miten vähän ihmiset hyödyntää sitä. Ja minkä takia tämä on mun mielestä kummallista, niin kuitenkin lopputulos, mitä me haetaan kaikella opiskelulla, kaikella oppimisella, taidoilla, vastaavilla, on joku tunne. On joku tunne. Se voi olla jollekin, että no sitten kun mä saan sen jahdin ja sitten on se kaikki mahdolliset jutut, niin sitten mä voin tuntea sen hyvän olon. Mitä jos tietyt asiat, mitä me investoitaisiin itteemme aiheuttaisi hyvin välittömästikin niitä tunteita? Ja jokainen on varmaan yhtä mieltä siitä, että ruoka on sellainen, mikä muuttaa sitä, että miltä teistä tuntuu. Joka ikinen ruoka, mitä te olette elämänne aikana syönyt, on muuttanut sitä, miten te ajattelette, miten te tunnette. Ja ensimmäinen asia, minkä haluan nostaa pinnalle, on, että ihmiset investoivat tällä hetkellä vähemmän rahaa ruokaan kuin ikinä. Ja se tavallaan viiva, että mikä on normaalia, mikä on tavallista, koko ajan siirtyy mun mielestä enemmän ja enemmän siihen pisteeseen, mikä ei sitten saa meitä ilmentämään niin paljon potentiaalia meidän sisältä, mitä jokaisella teistäkin on. Mutta tässä on neljä ajatusta, neljä oivallusta. Ensinnä, mitä aito terveys tarkoittaa? Noin viisi vuotta sitten valitsin tämän kuvan tarkoituksella, tuossa on jotain muuta kuin hirveän kiltti ilme Jaakko Halmetojalla, tosi paljon tämmöistä puskemista, kiukkua, semmoista niin että väkisin mennään läpi. Tämä on se tapa, se arkkityyppi, millä me tällä hetkellä mun mielestä haetaan terveyttä, haetaan hyvää oloa. Pitää saada enemmän, tehdä nopeammin, tehdä paremmin. Ja fakta on, että kaikilla mittareilla, meikäläinen olisi ollut silloin jokaisen näkökulmasta niin kuin huipputerve suomalainen nuori mies. Syön poikkeuksellisen puhtaasti, tiedän ravitsemuksesta paljon, jne. Mutta jos mä pelaan nykyiseen olotilaan, niin sitä, miltä musta on silloin tuntunut, niin mulla ei ollut mitään hajua siitä, että miten tasapainoinen, miten ravittu, miten kirkas olo ihmisellä voi olla. Ja toi on se, mikä on mulla henkilökohtainen driveri joka päivä. Ylitse vuotava hyvän olon tunne, mikä me voidaan saavuttaa hyödyntämällä tällä hetkellä niitä välineitä, mitä meillä on ympärillä. Mutta ensimmäinen ajatus on, että mun mielestä aidosti terveet ihmiset on tällä hetkellä häviävä luonnonvara. Yksi päivä mietin, aika syväänkin sitä, että kuinka monta ihmistä mä itse tunnen. Te voitte itse miettiä myös, että kuinka monta ihmistä teidän lähipiiristä te tunnette, joka ei syö mitään lääkkeitä, jolla ei ole jatkuvasti päänsärkyä, jolla ei ole pinnan alla jotain hiivasyndroomaa. Pieniä vaivoja, selkeitä epätasapainotiloja, mitkä syö ihan selkeästi meidän energiaa, mitä me voitaisiin suunnata kaikkeen muuhun. Eli mun mielestä terveyden kanssa tietynlainen turha painiskelu tällä hetkellä, on osaltaa ihmisen valinta, koska kaikkiin noihin on löydetty ratkaisut jo viimeisen 20 vuoden aikana. Ja jokainen voi katsoa tänä päivänä ne jossain kahden ja puolen minuutin YouTube-videossa, missä on pyrotekniikkaa ja sitten jotkut kissavideot heti siellä reunalla. Eli kaikki on tehty, kaikki välineet on saatavilla. Mä tuon tänään muutamia tämmöisiä helmiä pinnalle, mutta toi ei ole se ongelma. Vaan nimenomaan, että miksi me arvotetaan asioita aika hassusti mun mielestä tällä hetkellä. Nautinto on semmoinen asia, mihin minulle tuli hyvin merkittävä kokemus muutama vuosi sitten. Olin Berliinissä ja tapasin tämmöisessä tapahtumassa hyvin mielenkiintoisen herrasmiehen, joka oli pitkään kouluttanut itseensä yliopistossa länsimaissa, mutta sen jälkeen kiertänyt ympäri maailmaa seksologi opiskelemassa siis aihetta. Ja yksi asia, mitä hän sanoi, jäi tosi vahvasti mun mieleen. Hän sanoi, että länsimaissa kaikki koulutus keskittyy siis seksuaaliväkivaltaan, kaikki haasteisiin, mitä siinä ympärillä on. Eikä se on yhden yhtä kurssia yliopistossa sitä nautinnosta, ilosta, sitä aidosta taustasta. Ja tämä pätee mun mielestä ravintoon terveyteen. Osaltaan sen takia ihmisiä ei kiinnosta ennaltaehkäisevä hyvä ravitsemus, hyvä terveydenhoito, koska siitä on pystytty tekemään niin terapialähtöistä, harmaata, tylsää, luotaan työntävää. Vaikka se asia on pohjimmiltaan nimenomaan sitä jakamista, iloa, nautintoa, naurua. Ja tätä tietysti aina yleensä se edellinen sukupolvi vastustaa, vähintään jollain alitajuisella tasolla. E ei näistä vanhoista asioista, mitä on tehty, 5,67 mg magnesiumia, niin niistä ei ainakaan saa tehdä hauskoja. Mutta tämä on yksi oivallus, minkä mä oon tehnyt. Ravinto, terveys on pohjimmiltaan iloa, naurua. Mä väittäisin, että suomalaiset vois hymyillä enemmän. Ja tässä on yksi konkreettinen esimerkki. Ei ole pitkä aika, kun katoin yhden nimeltä mainitsemattoman suomalaisen ravitsemusterapeutin uutta blogia. Hän oli perustanut tämmöisen blogin, uh, Herkuton vuosi. Ja käy läpi sitten tässä, että mitkä on niitä niinku kiellettyjä herkkuja. Näitä minä en saa syödä nyt vuoteen. Ja tämä on nimenomaan sen alun arkkityypin sen niinku tapa. Kielletään, pusketaan. Tätä minä en saa tehdä. Mutta joka ikinen tutkimus, kaikki ihmiset tietää, että tämä ei toimi. Me ei voi ottaa lapselta tikkaria ja sanoa, että et saa tehdä tätä. Hähä. Se huutaa kaksi kertaa kovempaa ja haluaa sitä enemmän. Eli tämä malli terveyteen ja monen muuhunkin elämäosa-alueeseen ei toimi. Mutta mikä on mun mielestä hirveän hirveän mielenkiintoista, niin että tällä hetkellä meillä on enemmän vaihtoehtoja, enemmän välineitä, enemmän tapoja päivittää näitä hyvinkin haastavia juttuja. Kuinka tehdään maailman paras pullakahvi? Kuinka tehdä herkuttelusta hauskempaa kuin ikinä? Tämä oli yksi kysymys, mitä mä lähdin kysymään aikanaan. Ja tykkään kyseisestä ajatuksesta aika paljon. Kuinka tehdä esimerkiksi huipputerveydestä esilleen niin vähän helpompaa, vaan kuinka tehdä sitä ihan naurettavan helppoa? Niin, että se luo valtavasti vipuvartta kaikille muille elämän osa-alueille ilman minkäänlaista huolenpitoa. Koska tämä on se, missä tällä hetkellä mennään, jos ihminen hyödyntää niitä välineitä, mitä on ympärillä. Muutama esimerkki. Mä siis on hirveän kiinnostunut kasveista. Mulla on muutamalla toimistolla satoja ja satoja eri kasveja kierrän ympäri maailmaa, tutustumassa eri kasveihin. Mitä ominaisuuksia niillä on, miten me voidaan hyötyä näistä vaikutuksista meidän elämässä, meidän arjessa. Ja missä toi teknologia tällä hetkellä menee? niin me voidaan tiivistää koko tämän pallon parhaista, tutkituimmista, tehokkaimmista rohdoskasveista, ravinnettiheimistä, ruuista, jotain täysin absurdeja kakkuja, suklaita, jäätelöitä. Ja jos mä kävisin läpi niin kuin lähtökohtaisesti, niin esimerkiksi yhdessäkään noista herkuista ei ole mitään valkastua sokeria, ei mitään prosessoitua maitotuotteita, ei lisäaineita ei mitään. Käytännössä enemmän ravinteita kuin jonkun länsimaalaisen ihmisen päivän ruuissa. Ja mä en tiedä teistä, mutta aika moni voisi olla sitä, että no, voisin mä ehkä maistaa tosta. Mutta se, että me voidaan paketoidakin nämä jopa niin esteettisesti, että se koko kokemus, nimenomaan se design palanen, että se on vielä viihteellistä, se on hauskaa, se on sosiaalista. Kaikki nämä ollaan tuotu ihan eri oktaaville oikeastaan vasta viimeisen viiden vuoden aikana Euroopassa länsimaissa. Ja sama ajatus. Tuossa on muutamia ihan huikeita niin sanottuja raakakakkuja. Eli tuommoisia mielettömiä kakkuja, mitä missä vaiheessa käytetty uunissa, mitä ei ole paistettu, missä on kaikki herkat kasviravinteet jäljellä, mitkä tuhoutuisi kuumentaessa, prosessoidessa, jne. Ja sama juttu tuommoisessa kakkupalassa valehtele, mutta enemmän ravinteita kuin jossain isossa annoksessa jotain täysin ravinneköyhää, pitkälle prosessoitua ruokaa. Peruslaitosruoka. Mutta en mä tiedä, musta on ainakin kivempi syödä ne ravinteet tuossa muodossa jäätelöt, kaikki nämä. Eli ajatus siitä, että moni on edelleen siinä, että kun sitten mun pitää luopua ja sitten mä en voi tehdä sitä ja tätä, niin se, se, vaihe meni jo. Eli jokaisen näihin haasteisiinkin on löydetty ihan täysin absurdeja ratkaisuja. Ja jokainen, joka haluaa tällä hetkellä päivittää omaa terveyttään ja tekee valinnan, että okei, okay, mä voin ottaa enemmän energiaa kehooni, rakentaa paremman immuniteetin jieneen. Niin kaikki nämä välineet on tosiaan jokaisen saatavilla sen parin minuutin YouTube-videon suurin piirtein tiivistettynä. Mikä on mun mielestä ihan uskomatonta. Intohimo. Ensimmäinen asia, mitä mä itse huomasin, kun mä lähdin muuttamaan ruokavalioa aika radikaalistikin, on, että okei, mulla on enemmän energiaa. Toinen vaikutus. Mihin se energia menee? Mä en pystynyt enää istumaan ja katsomaan salattuja elämiä tai muuta, koska mulla se olisi ollut liian passiivista. Yleensä, jos meillä on liikaa energiaa tai enemmän energiaa kuin aiemmin, me suunnataan se johonkin, mikä meitä oikeasti kiehtoo. Mikä on se meidän sydämen palo, uniikki arvo. Ja aika nopeasti mulle itselle kävi niin, että se taas lähti syrjäyttämään jotain vähemmän mulle mieluisia juttuja. Ne ihmiset, jotka viettää päiväänsä tuijottaa jotain kelloa, että no, koskahan tämä loppuu ja näin. Ne on täysin väärässä paikassa jokainen. Ja niin pitkään kuin mä oon itse elänyt tuossa maailmassa, niin mä en tiedä, että mikään, musertaisi meidän terveyttä niin paljon kuin toi. Et me tiedetään, että me ollaan paikassa, mikä ei ole merkityksellistä, mielekästä meille. Vuosia nyt on ollut silleen, että kello loppuu aina kesken, kun lapsen intohimojen palo toteuttaa asioita. Ja jos meidän fyysisellä tasolla jokainen solu tukee sitä, että meillä on energiaa toteuttaa niitä asioita. Toi on vahva kombinaatio. Ja tähän mä tuun, että mä väittäisin, että jokaisella ihmisellä, varsinkin länsimaissa näiden kaikkien valtavien mahdollisuuksien keskellä, voisi olla aika paljon enemmän annettavaa. Jokainen täysin turhaan hukattu työpäivä jonkun sairauden tai vastaavan kroonisen turhan jutun suhteen on käytännössä poltettu kirjasto mun mielestä. Täysin hukkaan heitetty päivä, mikä olisi voinut luoda innovaatioita, tehokasta toimintaa, hyödyntää meidän yhteiskuntaa. Ja pienenä kontrastina tähän Tuossa on tämän vuoden luvut siitä, että missä me mennään. Eli niin kuin mitä sanoin alussa, että mikä on normaalia. Mun mielestä ei ole normaalia, että yli miljoona suomalaista SSR-lääkkeet, psykenlääkkeet, useampi miljoona suomalainen kärsii univaikeuksista jne. Tämä on kaukana siitä harmonisesta kehosta, mitä me jokainen kannetaan. Mua harmittaa, että tosi harva ihminen koko elämänsä aikana käsittää, että kuinka nautinnollisia olotiloja meidän keho on suunniteltu ylläpitämään joka hetki. Samaan aikaan tutkin paljon näitä trendiilmiöitä ja vastaavaa. Suomi on myös numero yksi maa maailmassa tällä hetkellä. Tämä on niin kuin ihan huippu, huippu terveys. Eli tavallaan polariteetti, kontrasti aiheiden tiimoilla hyvin mielenkiintoinen. Viimeisenä arvot, ajatus siitä, että miksi me priorisoidaan sitten terveys vähän silleen, että no sitten vasta kun se tulee mulle jotenkin eteen konkreettisesti, että mulla todetaan diabetes tai mun suolisto on niin huonossa kunnossa, että mä en oikein voi tehdä mitään muuta, niin sitten vasta mä katson sitä korttia. Yksi keskeinen on se, että sitä kommunikoidaan nimenomaan niin tylsästi, pelkästään terapialähtöisesti, ja se on, se on tehty semmoiseksi aihealueeksi, mihin on hirveän kiva tarttua. Mutta mä haluan että jokainen teistä miettii itse, kuinka te voisitte tehdä laadukkaammasta ruoanlaitosta hauskempaa, tehdä terveydestä mukavampaa. Yleensä tämä lähtee siitä, että te kysytte parempia kysymyksiä itseltänne. Kysy parempia kysymyksiä itseltäsi. Oppit kysymään sitä myöten myös parempia kysymyksiä jatkossa. Muutamia kysymyksiä, mitä mä itse aikanaan kysyin, ja millä haluan tuoda ihan pienen tämmöisen konkreettisen vivahteen loppuun, on. Mä asetin monta vuotta sitten tavoitteeksi, että mä syön vaan maailman parasta ruokaa ja juon vain vaan maailman parasta vettä. Koska nämä kaikki on tosiaan mahdollista, miksi ei? Ja Suomessa on yli 22 000 luonnonlähdettä. Täällä on käytännössä huikeampaa vettä kuin missään. Ja mä muistan, että mä oon joskus jossain metsässä eksynyt juomaan luonnonlähteestä vettä, ja se oli hyvää. Ja sen jälkeen mä mietin, että okei, okay, yritin googletella, että onkohan Tampereen lähistölläkään jotain hyviä lähteitä, mistä voisi sitten saada tämmöistä vettä. Ja kesti aika pitkään, että löytyi ihmisiä, jotka vähän kuuli, että no okei, okay, tuolla voisi olla joku lähde ja näin poispäin. Mutta aina välillä mä pääsin sitten juomaan tämmöistä hyvää, hyvin pehmeitä vettä. mitä jälkeenpäin, kun mä olen paljon analysoinut näitä, niin ne on usein kirjaimellisesti kymmenen tai jopa satakertaisesti pehmeämpiä kuin vaikka tuommoinen kraanavesi. Ja se vaikuttaa aika paljon meidän soluaineenvaihduntaan, meidän kudosten kuntoon, kaikkeen siihen energisyyteen taas tosi perustavalla tasolla. 75 prosenttia teistä on vettä. Ja se veden laatu vaikuttaa aika paljon asiaan. Mutta okei, mä otin missioksi, että kuinka tehdä helpommaksi lähdeveden juominen käytännössä. Nyt ei siis kaupan pulloveden, vaan tämmöisen luonnosta virtaavan lähdeveden. Aika absurdi ajatus. Moni naura mulle sille, että no joo joo, että me ei vaan käytä viisi tuntia päivästä, hae vettä jostain. Good for you. Mutta nimenomaan sillä, että me kysytään kysymyksiä, niin me saadaan aina vastauksia. Tällä hetkellä toin on tullut älyttömän käyttömukavaksi ja helpoksi. Itse asiassa älypuhelimessa on tällä hetkellä applikaatio, aplikaatio osoitteessa, mistä puhelimella suoraan voi katsoa, missä on lähimmät luonnonlähteet ympäri Suomeen, mitkä ne analyysit on niistä. Se näyttää suoraan kartalla, missä on lähimmät lähteet jääneen. Ja nämä on asioita, mitä mä oon rakentanut puhtaasti itteeni varten sinällään, omasta tarpeesta. Mutta mä väittäisin, että joka ikinen ihminen, joka kehittää omaa terveyttään, parantaa sosiaalisen ympäristönsä terveyttä, yhteiskunnallisella tasolla terveyttä hirveän paljon. Koska joka kerta se energiataso peilaa muille ihmisille sitä, mitä niiden energiataso esimerkiksi voisi olla. Mutta niin pitkään, kun kaikki ihmiset syö täysin samaa ravinneköyhää ruokaa, menee vähän puolitehoilla täällä, on säännöllisesti kipeänä, jne. Niin mun mielestä me peilataan jotain muuta kuin sitä potentiaalia, mikä jokaisella olisi tällä hetkellä läsnä. Loppuun tiivistyksenä ajatus vähän enemmän myös no, meidän ympäristöä monella tasolla ajatellen. Jos me halutaan oikeasti muuttaa sitä ympäristöä, niin meidän pitää aloittaa itsestämme. Ja konkreettisin asia, mikä vaikuttaa joka hetki siihen, miltä teistä tuntuu, minkälaisia ajatuksia te luotte, on se, mitä me laitetaan suuhun. Minun pyyntö on, että te peilaatte sitä, minkä takia teillä on tietynlaisessa arvohierarkiassa tällä hetkellä terveys, työ, parisuhde, mitä ikinä. Koska mä näkisin, että tällä hetkellä terveys on aika monen multivipuvarsi luomaan etuja, luomaan arvoa kaikille muille teidän elämäosa-alueille. Kiitos.